Jeps. Eli tästä PHP osa 2 käydään vielä muutama juttu tuosta PHPstä, mikä on hyvä tietää. Eli uudelleenohjaus, luokat, poikkeukset, istunnot, nämä on sellaisia niinku tärkeitä, varsinkin tuo istunnot. Siitä sitten tarkemmin ehkä seuraavalla videolla, mutta katsotaan tässä nyt perusjuttuja. Eli uudelleenohjaus, eli meidän koodihan voi päätyä johonkin tiedostoon, mikä sitten toteaakin se koodi, että hetkinen, että käyttäjähän pitääkin siirtää johonkin toiseen kohtaan sivustoa. Ja tähän on olemassa PHP-funktio header, eli me voidaan header-funktiolla siirtää, annetaan sinne arvoksi location, kaksoispiste ja sitten urli, mihin se siirretään. Sehän voi olla vaikka PDF-tiedosto, me ei tarvitse pakosta antaa mitään HTML sieltä ulos, se voi olla ihan mitä vaan, siihen löytyy tuolta PHP-netistä kyllä sitä tarkemmat ohjeet. Mutta periaatteessa, jos me kutsutaan jotain formin käsittelijää, niin me voidaan sieltä sitten sen jälkeen, kun se formi on käsitelty, niin tuolla headerillä siirtää se käyttäjä johonkin toiselle sivulle. Jos näin halutaan, periaatteessa sinne pitäisi antaa tuo absoluuttinen urli, eli se alkaa http://:// mutta saattaa toimia kyllä sitten lyhyemmälläkin urlilla. Se on vähän selaimesta riippuen, eli selaimellehan tämä tieto välitetään. Ohjaus toimii ainoastaan, mikäli sivusto ei ole lähettänyt vielä mitään eteenpäin. Eli jos siellä on yksikin printti, echo, niin silloin se on jo lähettänyt se headerin, eli sinne on tekstiä siirretty ja niin kuin eteenpäin. Tuo header-funktio ei silloin onnistu työssään. Headers sent kertoo, tuo funktio kertoo, että onko jotain suolattu ulos, eli onko otsikkotiedosto lähetetty, että voidaanko sitten enää siirtyä toiselle sivulle. No luokat. PHP:ssähän tietysti on luokat, niin kuin kaikissa ohjelmointikielissä, melkein kaikissa. Ja syntaksi on hyvin samanlainen kuin C++ Javassa. Luokka määritellään avainsanalla class. Luonnollisesti muuttujat ja metodit voi olla private, protected, public. Staattiset muuttujat static avainsanalla on tietysti mahdollista ja samat kokee metodeita. Periytyminen hoidetaan avainsanalla extents, niin kuin Javassakin. Ja olio luodaan syntaksilla, eli olion nimi on yhtä kuin new ja luokan nimi. Ja sisälmyksiin viitataan nuolioperaattorilla samalla tavalla kuin C++. Javassahan se on se piste, niin kuin myös JavaScriptissä. Nuoli on tuo toinen yleisesti käytetty. Luokkakohtaisia vakioita. Täällä tosiaan on tuo avainsana const. Voidaan määrittää jonkunnäköinen konstantti, antaa sille joku arvo. Eli tähän ei tule nyt sitten definiä eikä dollarimerkkiä. Rakentajametodit on vähän erilaisia, eli Javassahan ne oli nimeltään sama kuin se luokka, samoin kuin C++ ja PHP-versiossa 4, mutta 5-versiosta eteenpäin rakentaja määritellään tuollaisella metodilla kuin --, construct ja purkaja --, destruct. Ja tulee huomata, että tätä destructiahan ei kutsuta oikeastaan koskaan, eli jos käyttäjä kirjoittaa, että unset ja sitten se olio, niin silloin sitä destructoria kutsutaan. Muussa tapauksessa sitä kutsutaan vasta, kun se koodin ajaminen loppuu, eli se prosessi poistetaan sieltä, eli sivulataus on periaatteessa niin kuin valmis. Eli siinä vaiheessahan destructorille ei suoranaisesti ole mitään tarvetta. PHP, kun on tulkattava kieli, on niin kuin lähinnä, niin se destructori on aika vähän käytössä. Mutta sellainen löytyy kuitenkin. Kantaluokki ei kutsuta automaattisesti, vaan kutsuminen täytyy tehdä käsin. Tuossa tuo --, on tuo luokkien välinen mikä näkyvyysoperaattori, kun tuonne tuli nimeltään. Eli kun meillä on oma luokan X-konstruktoria, jossa pohjautuu luokasta Y, niin siellä X-luokan konstruktorissa me sitä käsin voidaan kutsua sitä Y-luokan konstruktoria tuolla --:// --construct. metodilla. Toimii siis ihan vastaavalla tavalla kuin muissakin ohjelmointikielissä. Täältä PHP-sivulta löytyy tietysti ihan kattavaa dokumentaatiota, miten me luodaan luokka. Tehdään sinne jonkunnäköinen metodi ja mitä sieltä sitten saadaan ulos. Tuossa on sitä vaan sellaista new, eli me luodaan olio. Ja siellä on olio viittaus ja niin päin pois, eli ihan tällaista
peruskauraa. Extendillä tosiaan avataan ja laajennetaan se luokka. Täältä löytyy kyllä tota abstract. Tietysti löytyy myös tehdä abstrakteja luokkia niin päin pois. Ei tämä silleensä oli jo malli on hyvin samanlainen kuin Javassa tai C++ssa. Mutta oli ohjelmointi sinänsähän oli ohjelmointikurssin asiaa, eli tällä videolla sitä ei sen tarkemmin käsitellessä. Pitäisi olla jo hallinnassa, siihen on toiset videot siihen. Poikkeukset, no ne on ihan samanlaisia myöskin kuin C++ssa ja Javassa, eli syntaksi ei eroa. Poikkeus heitetään throw new exception, ja antaa sille mahdollisesti joku viesti. Heitto tapahtuu tietysti try-lohkon sisällä, niin siellähän me yritetään tehdä jotain. Poikkeus otetaan kiinni sitten catch-lohkossa, eli C++ on aivan suurin piirtein yksi yhteen. Omia poikkeusluokkia voi tietysti tehdä ihan niin paljon kuin huvittaa, eli siellähän se, niin kuin se my exception, silloin vaan laajennetaan sitä exception-luokkaa. Tämä on sitten tietysti tärkeä asia, tämä istunnot, eli jos muistellaan sitä selainpuolella, niin JavaScriptillä pystyttiin käsittelemään sitä webstorakea, minne pystyttiin säilymään tietoa, ja vaikka se sivu ladattiin uudestaan, niin sieltä webstorakesta pystyi edelleen hakemaan sitä tietoa, eli silleen pystyttiin tallentaa vaikka käyttäjän nimi johonkin tietoa, että se pysyi siinä sivun ajon aikana tallessa. No PHP tarjoaa ihan vastaavan ratkaisun istuntojen väliseen tiedon säilymiseen, eli meillä on tuollainen superglobaali session taulukko, ja sinne voi sitten tallentaa tavaraa. Ainut ehto on, että me alustetaan se sessio kutsumalla session start-funktiota. Sen jälkeen sinne taulukkoon voi sijoittaa tavaraa tai sieltä voi lukea. Eli yleensä sinne sijoitetaan periaatteessa niin kuin käyttäjän ID, jonka sen ID:n avulla me voidaan sitten tietokannasta hakea se tarvittava tieto, ensin se käyttäjä, vaikka sitten sen jälkeen sen ostokset tai jotain vastaavaa. Eli ID voidaan sijoittaa tuonne taulukkoon, ja sitten taulukosta voidaan tietysti lukea se user ID. Ja se poistetaan sieltä taulukosta unset session user ID. Jos me pistetään unset koko session array, niin se on sitten sellainen juttu, että sitä me ei haluta tehdä. Eli poistetaan sieltä tavaraa yksitellen. PHP 5.3 toi mukanaan sitten myös nimiavaruudet, mitkä nyt tietysti nykypäivänä on kaikissa kirjastoissa jo käytössä, PHP-kirjastoissa. Eli nimiavaruus luodaan kirjoittamalla tiedoston alkuun namespace ja sitten se namespacein nimi, eli esimerkiksi test, Genova tools. Siihen voi keksiä, siis tämä on se, niin kuin se päänimiavaruus, sen sisällä oleva toinen nimiavaruus. Ja sitten se tästä siis eteenpäin se lopputiedosto on tämän nimiavaruuden sisällä. Tämä voi laittaa myös noihin kaarisulkeisiin. Kun on kaarisulkeet, no kuitenkin koodisulkeet, sen nimiavaruuden, jolloin se on ainoastaan se osio koodistaan. Eli samassa tiedostossa voi periaatteessa olla koodia, joka on, jossa on siis koodia eri nimiavaruuksista, mutta sellaista ei yleisesti kannata käyttää. Eli jos meillä on yksi tiedosto, niin se käytännössä aina haluaa olla oma yksi nimiavaruutensa, ei sinne haluta useampaa nimiavaruutta samaan tiedostoon. Toisaalta jos meillä on jossain joku luokka omassa nimiavaruudessaan ja halutaan siellä luokassa sit käyttää jotain toista nimiavaruutta hyväksi, niin sehän on tietysti täysin mahdollista. Eli me voidaan aina ottaa se nimiavaruus käyttöön tuolla komennolla, että use test tools, ja sitten siellä on vaikka luokka nimeltä foo, niin me otetaan käyttöön se foo-luokka. Me voidaan ottaa se jollain muulla nimellä myös käyttöön, eli toi as-avainsana, mitä käytetään myös for eachin kanssa, niin se tarjoaa meille tuollaisen mahdollisuuden nimetä se luokka vaikka some foo class. Eli otetaan foo class käyttöön ja nimetään se tuollaisella aliaksella tuohon noin. Eli tämä on meidän oma nimiavaruus, globaali nimiavaruus on pelkkä genoviiva. Ja nimiavaruksen käyttöön tietysti selkeyttää koodia ja mahdollistaa eri komponenttivalmistajien käyttää samannimisiä luokkia, eli ne on vain eri nimiavaruuksissa ne luokat. Niin tuota. Nimiavaruuksista varmaan löytyy, olen aikoinaan tehnyt C++:lle videoita, niin sieltä ehkä enemmän, jos asia kiinnostaa. Katsotaanpas vähän koodin puolta, eli mehän ollaan päästy siihen, että meillä oli tämä meidän index.php ja sitten meillä oli pari muuta tiedostoa, eli meillä oli tätä tiedostoa ei nyt ollut olemassa, kun
se vasta kehitetään. No mä kyllä tätä formia halunnut tähän nähdä. No kuitenkin, index PHP sitten oli tämä handler, missä tota, ja olihan meillä sitten tämä utils, missä meillä on määritetty nämä site header, site navigation ja site footer. No mutta meillä on nyt index, jossa meillä oli siis toi formi, kysytään tunnus ja salasana, ja sitten täällä handlerissa käsitellään, että jos se salasana oli salasana, niin printataan se tota ruudulle se käyttäjän nimi. No tehdään tähän nyt sellainen kikka, että halutaan siis tallentaa se käyttäjän syöttämä nimi joka kerta tiedostoon. Annetaan tälle luokalle, tehdään tämä nyt oliomaisesti, eli tehdään sellainen luokka kuin file handler. Ja tosiaan, eli siis, no, aloitetaan tietysti sillä, että meillä on PHP-tiedosto, tota ei tarvita, koska tämä tiedosto sisältää pelkkää PHPtä. Määritetään class file handler. Tänne tulee siis kaikki meidän haluttu tavara. Ensin määritetään, että const file name, eli ajatellaan tämä asia niin, että meillä on jonkunnäköinen tiedosto, mihin se kirjoitetaan, ja tässä nyt tota voidaan ajatella, että se on sitten vakio. Ja sen nimi on names.data. Sitten me tarvitaan kaksi metodia, molemmat on julkisia. Save name, ei kun tota, aloitetaan, no, tarvitaan me nyt se save namekin, mutta tietysti ensimmäinen se laittaa se, no aloitetaan nyt tällä ja se nyt on toi väliä, eli ensin se keino tallentaa sinne tiedostoon jotakin, eli saadaan parametrina jonkunnäköinen nimi. No, ihan ekaksi katsotaan, että jos meillä on tota, kursorit pomppii ihan ympäriinsä. Jos meillä on olemassa tota, olemassa tällainen tiedosto, kysytään mikä tiedosto on kyseessä, no se on tuo, eli tää sitten oli on itsensä sisältämä tota vakio self file name. No se on tuossa nyt määritetty siis. Eli jos se on tota, tiedosto on siis kirjoitettavissa, sitten sen jälkeen me voidaan avata se tiedosto. Mitähän mä nyt näitä sulkeita tänne työntelen, kun siis ensin. Eli avata se tiedosto ja se voidaan nyt avata johonkin muuttuja, eli file pointer nyt tässä tapauksessa fopenilla saadaan tiedoston nimi auki. Ja taas meillähän on tota, tää. Tuolta löytyy se tiedoston nimi. Minkälaisen moodiin se avataan? No avataan se tällä kertaa append-moodi, eli ne tiedoston loppuun aina lisätään tavaraa, kun sinne käyttäjä nyt yhden nimen syöttää. No sitten yritetään sitten sinne kirjoitetaan, eli nyt käytetään tässä nyt esimerkin vuoksi tota try-catchia, eli fwrite on se, millä kirjoitetaan tiedostoa, mihin me halutaan kirjoittaa, no tuonne file pointerin päähän, mitä me halutaan kirjoittaa, toi name tietysti, ja kirjoitetaan sitten sinne perään vielä rivin vaihto, niin saadaan kivasti nimet aina allekkain. No, jos siellä tapahtuu virhe, niin otetaan se kiinni tietysti, eli minkä näköinen virhe meille tulee, no joku exception luokastahan se tulee. Noin ikkästää. Ja mitä silloin tehdään? No sitten vaan printataan se exceptionilta saatu tota get message. Se kertoo sieltä, että mitä on tapahtunut. Ja kun kerran virhe on sattunut, niin tässä tehdään nyt sillä, että tapetaan tämä koodi. Eli meillä on tuollainen funktio kuin die, se lopettaa sen, tota, sen koodin suorituksen saman tien. Sinne voi antaa parametrina viesti, minkä se tulostaa ruudulle. Eli nyt tässä tapauksessa tiedoston kirjoittaminen ei onnistu, niin kuoltiin pois. Samoin tähän voidaan nyt sitten tehdä
katsotaan, mitäs mulla nää sulkeetyt menee. Tuollahan siis, mutta taas tosta vähän. Tuossahan tolle voidaan tietysti tehdä else rakenne tuolle ifille ja sinne sisälle pistää kansetta. Die. Samalla tavalla tälle näin. Ja nyt jos ei siellä hirveästi ole typoja, niin tuolla me pystytään nyt sitten kirjoittamaan tiedostoa jotakin. Oho, nyt sieltä lähti yksi. Sulje pois. No sitten tarvitaan tietysti se lukufunktio, metodi. Read names. No tää on sinänsä aika helppo, koska toi PHP:n tiedostosta lukeminen on harvinaisen kätevää, eli mehän vaan luetaan sieltä tuolla faililla kaikki ulos, eli noin ikkästää. Tämä palauttaa siis sen koko tiedoston sisällön taulukkona, jossa tiedostorivi on aina oma taulukkonsa alkio. No sitten me halutaan vielä, että tämä on omassa nimiavaruudessa, eli namespace. Ja annetaan tälle nimeksi FH. Tai no itse asiassa, annetaan sen nimeksi nyt FH. Ja jos en nyt hirveästi näe tässä typoja, niin se voisi olla tällainen, enköhän ne kohta ne typot sieltä ilmene esiin. No sitten me halutaan tietysti kirjoittaa tänne tiedostoon, eli parsitaan tätä ifiä vähän laajemmaksi, eli tuossa me tulostetaan se nimi ruudulle, mutta sen lisäksi me halutaan kirjoittaa se nimi sinne tiedostoon. Eli luodaan nyt aluksi uusi file handler olio, ja sitten vaan, eihän meillä muuta tarvittu kuin save name, ja tuolla name-muuttujassahan se on se nimi. No, nyt tämä ei tietenkään toimi, koska me ei otettu sitä nimiavaruutta käyttöön, eli ensin otetaan toi tiedosto. Ja sitten sen lisäksi toi nimiavaruus, eli meillä oli nyt se FH-nimiavaruuden alle, ja sitten tosiaan siis tässä täytyy käsin määrittää, että mitä me otetaan sieltä tiedostosta, ja se on se file handler, mitä me halutaan. Nyt me voidaan siis, kun meillä on toi file handler tossa ja tossa, niin silloin se toimii, ja toi nimiavaruus tuolla oli siis nimeltään FH. Ei ole kyllä kovin kummonen nimi, avaruus. No tämän pitäisi nyt sitten tallentaa se sinne tiedostoon. Ja sittenhän meiltä ei enää puutu kuin se tiedostosta lukeminen, eli kun tullaan tähän pääsivulle, niin nythän tämä sanoo tuonne, että hello Erno. Ja se me voitaisiin nyt vaikka ottaa siitä hevon kuuseen ja laittaa tähän, että print r, tulostetaan vaan ruudulle brutaalisti. No, nyt tietysti tarvitaan ensin se olio, eli tehdään fh on new file handler, ja sitten me saadaan siltä fh:lta kysyttyä, että read names. Ja sama juttu täälläkin, eli tännekin me tarvitaan noin mukaan, niin otetaan ne sieltä, nyt tuli toi utilsikin mukaan, niin viivataan se tuosta yli. Dodi! Katsotaanpa, mitäpä meidän koodi nyt sanoo, eihän tää siis edelleenkään täysin toimi, mutta no eihän se toimi, nyt me huomataan heti, että tuli white screen of death, eli joku homma ei nyt pelitä. Katsotaanpa, mikä meni pieleen. Eli täällä viimeiseksi on meillä näköjään syntax-erroria hypännyt. Index PHP rivi 6 sisältää syntax-erroria. Tuolta puuttuu puoli piste. Silloin se varmaan puuttuu täältäkin. Katsotaanpas, mitä sitten. No nyt saatiin kuvaa ruudulle. Annetaan nimi Erano ja sana. Aivan liian vaikea mulle.
ruudulle tulee ja sitten se kertoo, että I'm broken, eli jotain ei nyt onnistunut. No mistähän se johtuu? Se johtuu siitä, että meillä ei ole sitä tiedostoa täällä tietenkään, mihin sitä päästäisiin kirjoittaa. Eli luodaan tänne se tiedosto names.data. Ajetaanpa tuo koodi uudestaan. Menisiköhän tuosta suoraan. No, edelleen tulee I'm broken. Katsotaan. No nyt tehdään vielä sellainen temppu, että annetaan sinne noin kaikki oikeudet, että se koodi pääsee sinne kirjoittamaan. Nytköhän se ehkä jopa sitten saattaisi toimia. Käydään tuolta etusivun puolelta, eli nyt me saadaan sieltä luettua. Siellä ei ole vielä muuta kuin yksi välilyönti tai jotain vastaavaa. Martti ja salasana. Hello Martti, ja nyt ei tulostunut mitään virhettä. Ja nyt sieltä taulukosta me löydetään Martti. Me voidaan antaa sinne toinenkin nimi. Noin, nyt sinne alkoi sinne tiedostoon kirjautumaan, kun luotiin se tiedosto ja annettiin sinne oikeudet. Eli katsotaan, nyt siellä on tyhjä aluksi. Ja se voidaan ottaa sieltä pois, se on siis koodeja, niin jostain syystä defaulttina luo sinne tyhjää. Ja sitten se nyt lisää sinne nimen. Nimen tiedosto on siihen alkuun ja se voidaan sieltä lukasta. Samalla tavalla me voitaisiin tehdä nyt sellainen, että laitetaan tänne kun me käydään kirjautumassa, niin laitetaan tänne, että session start. Ja kun tuossa me ollaan saatu toi nimi, niin laitetaan tänne laitetaan tota, tehdäänpä tällainen session, sitten siellä on counter on session counter 1, jos se on tota jos meillä on olemassa tällainen session counter, isset pystyy kertoo, onko meillä tällainen muuttuja olemassa tuolla taulukossa. Noin. Ja silloin me voidaan sitä kasvattaa ja muussa tapauksessa alustetaan, että se on 1. Sitten tonnekin nyt sitten noin sulut laittaa, kun se siis kohteliasta. No sitten samalla tavalla täällä index.php:ssä me voidaan ottaa toi session alaviiva start ja printata tossa kohtaa ulos toi counteri. Syötetty nimi. Numero, ja sitten sinne perään tulee se nimenumero. Nyt en kyllä tiedä yhtään, että hajoaako mistä kohtaa tämä näin. Erno Salasa. No, meniköhän se siihen nyt se Salasa. No, on vielä ainakaan mikään kaatunut, katsotaan. No, sessio, nyt on yksi nimi syötetty. No, oikeastaan nyt on syötetty sinne 3, mutta syötetäänpä seuraava. Lauri Salasa. No. Katsotaan osaksi meidän counter. Kyllä se mokoma vaan puksuttaa sillä eteenpäin, että Thomas Salasana. Thomas meni sinne ja nyt se counter on arvossa 3 ja siellä meidän tiedostossa on. Noin. No ei, se oli tässä tällainen, eli nyt käytettiin näitä, no sitä headeria ei nyt käytetty, mutta eiköhän me siihen myöhemmin törmätä. Eli ja tehtiin uusi luokka, johon rakennettiin kaksi metodia, eli save name ja read name, ja nämä käsitteli nyt sitten tätä yhtä tiedostoa, jolle piti antaa oikeudet ja niin päin pois. Ja sen lisäksi meillä oli sitten toi nimiavaruuden sisällä, me käytettiin nimiavaruutta, kirjoiteltiin sinne tiedostoon ja luettiin sieltä tiedostosta, ja sitten oli vielä toi, käytettiin avuksi tätä session
superglobaalia taulukkoa, johon pystyy sitten tietoa tallentamaan. Oikeastihan tämä nyt on tosiaan sillä, että sinne kun tietokantoihin perehdytään, niin tuonne sessioon nyt tallenneta periaatteessa muuta kuin se käyttäjän ID. Jeps, eli tämähän on siis PHP pitää tätä tallessa. Tämä ei siirry missään vaiheessa selaimelle. Selaimelle siirtyy vaan niin kuin yksilöivä ID siitä sessiosta, sen session ID, ja sen ID:n pohjalta me voidaan sitten hakea se, PHP osaa hakea sen kaiken datan siellä palvelimelta. Eli tämä, jos tässä nyt sattuu olla jotain vähän tietoturvallisempaa, niin se ei kuitenkaan selaimelle lennä. Mutta, no tämmöttinen tällä kertaa, eiköhän nyt sitten jatketa seuraavalla yrittämällä.